Monimutkaiset kohteet mielletään usein liian työläiksi rakentaa tahtituotannolla. Ongelma alkaa jo siitä, kun aikataulua aletaan hahmotella. Tietoa on paljon ja se muuttuu aikataulutuksen edetessä. Tämä luo paljon monimutkaisuutta, mitä yksinkertaisemmissa kohteissa ei usein ole. Tämä on harmittavaa siksi, että tahtituotanto on nimenomaan hyvä vähentämään projektien monimutkaisuutta tuotantovaiheessa. Työskenneltyäni asian parissa monta vuotta olen sen ratkaissut. Miten tiedon saa kerättyä ja jäsenneltyä nopeasti niin, että sitä voidaan muokata aikataulutuksen edetessä. Pidetään aluksi lyhyt esittely aiheeseen ja tämän jälkeen siirryn Mestamaster-ohjelmaan, jonne syötän uuden tahtiprojektin. Esittelyssä on myös olennaisena mukana uusia Mestamasterin ominaisuuksia. Näitä on projektin mallipohjien käyttö, tahtialueiden laadinta Mestamasterissa, janaviiva ja resurssikuva. Ja kaikki luetellut olennaisesti nopeuttavat projektin syöttöä. Nyt itse alustukseen. Tehdään pieni tarkennus, mitä tarkoitan monimutkaisella kohteella. Tällä mä tarkoitan, mitä me mielletään ehkä liian monimutkaiseksi kohteeksi tahtituotannolle. Kouluja, sairaaloita, toimitiloja, muita rakennuksia, missä toistuvuus ei ole hirveän ilmeistä. Sanon ihan suoraan, että esimerkiksi koulukohde ei ole helpoin paikka harjoitella tahtituotantoa, eikä tahtituotanto sellaisena välttämättä aina ole se ainut mahdollinen tuotantotapa kyseisiin kohteisiin. Sanon kuitenkin myös sen, että nimenomaan nämä monimutkaiset kohteet tarjoaa parhaan potentiaalin tahtituotannolle yksinkertaistaa tuotantoa. Syitä, miksi me emme käyttäisi tahtituotantoa tietyissä kohteissa, toistuvuus puuttuu. Talotekniikan palvelualoita ei saada täsmäämään tahtialueisiin ja tahtiaikataulun teko vie liikaa aikaa. Ratkaisu näiden kohteiden tahdilla tekoon on kuitenkin olemassa. Meidän tulee käyttää erilaisia työjärjestyksiä erityyppisissä tiloissa. Esim. Luokkahuoneet, IV-koneenhuoneet ja keittiö vaatii erillisen tarkastelun omat työjärjestyksensä. Työn määrä vaihtuu tilasta toiseen ja työryhmittäin. Tämä resurssitarve tulee laskea auki. Meillä on määrätieto tiloista ja menekkitieto työtehtävistä. Eli miten teemme nopean tahtiaikataulun luonnoksen? Asetan tässä oman tavoitteeni 20 minuuttia, jonka jälkeen minulla on kasassa tahtialueet, tahtialueiden koot, työjärjestykset, tehtävänimikkeistö ja itse tahtiaikataulu. Esimerkkiprojektina ja lähtötietona on tänään koulukohde, jonka kakkoskerroksen syötän tiloineen ja työvaiheen Mestamasteriin. Olennaista, mitä katsojan kannattaa seurata ja ymmärtää, on projektipohjien käyttö sekä tahtialueiden teko suoraan Mestamasteriin. Projektin perustamisvaiheessa olennaista on, että en lähde tyhjältä pöydältä luomaan täysin uutta projektia, vaan käytän projektin mallipohjaa. Nämä mallipohjat on mun Mestamasterin tekemiä projekteja. Ne saattaa olla myös aikaisemmin toteutettuja projekteja, joiden tietoja mä nyt sitten haluan hyödyntää. Tarkoitus tällä on säästää aikaa, vähennän erittäin yksitoikkoista käsinkirjausta ja saadaan siirrettyä osaamista aikaisemmista projekteista seuraavaa. Nyt kopioidessani projektin mä saan päättää, mitä tietoja tästä mallipohjasta otan uuteen projektiin. Mä valitsen listalta kaikki tiedot. Mukana kulkee esimerkiksi työryhmät. Siellä on tehtävänimikkeistöä, työaikamenekkejä ja sitten itse työjärjestykset tehtävineen tulee. Projekti on nyt perustettu. Käydään ihan ensimmäisenä lyhyesti läpi, mitä tietoja minulla nyt löytyy tästä, koska käytin projektin mallipohjaa. Olennaisimpana asiana täältä löytyy työjärjestyksiä tai junia, jos niitä siksi haluaa kutsua. Ja näiden junien mukana meille tulee sitten myös tehtävät junan sisälle. Siellä on tehtävän nimikkeet ja siellä on työryhmiä. Tehtävänimike on termi, mikä tässä vaiheessa vaikuttaa vain yhdeltä riviltä lisää syötettävää tietoa, mutta se on ehkä olennaisin asia, millä meidän asiakkaat voi alkaa kerryttämään dataa heidän tuotannostaan. Se myös mahdollistaa myöhemmin, mitä esitän, erilaisia visuaaleja siitä tuotannosta. Esimerkiksi Gantt-muotoinen esitys tahtituotannosta mahdollistuu juuri tämän tiedon ansiosta. Ja
Nyt sitten alkaa varsinainen projektitiedon lisääminen. Tavoitteena on järjestellä projekti siten, että saan lisättyä sinne pohjakuvat oikeisiin kerroksiin ja näiden päälle sitten itse tahtialueet. Aloitetaan valmistelu tekemällä siis nämä olennaisimmat alueet kerroksesta 1 kerrokseen 3. Seuraavaksi lisään tänne ne pohjakuvat, ja koska teen tämän esimerkin nyt kerrokseen 2, niin lisään vain sen kakkoskerroksen pohjakuvan tänne. Käytän kohteen arkkipohjaa tähän. Ja nyt ollaan valmiit luomaan itse tahtialueet projektille. Tavoitteena on hahmotella kakkoskerrokseen sopivia alueita siihen puolen viikon tahtiin tehtäväksi. Ja tässä kohtaa on hyvä tiedostaa, että syntyvä tahtialuejako se on vasta luonnos, ja tarkempi säätö tulee tehdä yhdessä urakoitsijoiden kanssa ja ottaa huomioon eri työryhmien vaatima alueen, vaikkapa talotekniikan palvelualueet saattaa suurestikin muuttaa vielä tätä aluejakoa, mitä mä aion kohta tehdä. Ennen kuin hahmottelen tahtialueita, määritän vielä mittasuhteen kuvaan, ja se mittasuhde, sitä käytetään niiden alueiden koon arviointiin. Tämä tieto sitten tuo myöhemmin hankkeessa meillä esimerkiksi sen resurssisuunnittelun sidottuna niihin tahtialueen neliömääriin. Itse tahtialueiden piirtäminen tapahtuu siten, että lisään pohjakuvaan ruutuja, tahtialueita. Lisäämällä yhden ruudun lisään samalla myös tilan, joka muodostuu siellä tilahierarkiassa sen muun muodostaman kakkoskerroksen tilan alle. Olennaista, mitä pidän mielessä, kun mä näitä piirrän, on se ruudun koko. Eli mä pyrin sellaiseen noin 154 ruudun kokoon. Pidän myös vierekkäiset huoneet mahdollisimman lähekkään ja niin, että käytävältä on mahdollista jakaa alue vaikka IV-töiden P1-alueiden mukaisesti. Suoritetaan tässä kohtaa pieni pikakelaus, sillä tämä on aika toistuva työvaihe eikä tarjoa nyt suuresti katsojalle mitään iloa. Pidetään kuitenkin kello käynnissä, niin nähdään päästäkö siihen arvioituun 20 minuuttiin. Ja nyt päästiin alueiden suunnittelussa tämän hankkeen erityisen kohtaan, eli törmäämme tällaisiin todellisiin ei-toistuviin osiin. Tässä tapauksessa ne saattaisi olla vaikka keittiö ja IV-huone. Merkitsen näiden alueiden tahtialueen nimet ihan erityisellä logiikalla, sillä näihin tullaan myöhemmin liittämään aivan erityiset työjärjestykset. Tahtialueet on nyt piirretty, kun sain nämä erityiset alueet sisään, ja pienenä kertauksena voidaan käydä läpi, mitä tietoa me ollaan sinne ohjelmaan rakennettu. Meillä on siellä nyt siis tahtialueet, joka juuri äsken saatiin valmiiksi. Nämä tahtialueet muodostu kakkoskerroksen tilahierarkian alle, ja nyt koska meillä oli se mittasuhde, niin meillä muodostui myös määrätietoa jokaisen tahtialueen sisään. Lisäksi me piirrettiin kerrokseen 2 aivan erityisiä alueita, 2 kappaletta. Siellä on se keittiö ja IV-konehuone. Tämän jälkeen me voidaan siirtyä projektiluonnin viimeiseen vaiheeseen, missä päästään tekemään itse aikataulu. Tarkoitus on siis tässä viimeisessä vaiheessa yhdistää se tieto, mitä äsken luotiin, eli ne tahtialueet, työjärjestyksiin, mitkä sitten taas tuotiin aikaisemmin sen projektin mallipohjan mukana. Aikataulun luonti tapahtuu käytännössä siten, että työjärjestykset lisätään tiloihin halutussa järjestyksessä. Erityiset tilat, jotka aikaisemmin nimesin keittiö ja IV-konehuone nimillä, tarvitsee pikkusen erityishuomiota tässä. Näiden tilojen työjärjestys ei noudata perustyöjärjestystä, jonka kohteen muihin tiloihin rakensin. Otan työjärjestyspohjistani pohjan IV-konehuone ja lisään sen oikeaan tilaan. Ja kuten nähdään, niin tilalle muodostui uniikki työjärjestys. Saman teen myös keittiön töille. Käytän tässä kohtaa vain valmista pohjaa tekemättä näihin suurempia räätälöintejä, joka tulisi tarpeen myöhemmin hankkeessa, kun aikataulusuunnitelmaa jatketaan. Nyt kaikki tieto, mitä tänään aiomme ohjelmaan laittaa, on syötetty. Sanoisin, että aikataulu on karkeassa luonnosvaiheessa.
meillä on tahtialueet, meillä on aikataulu, määriä pinta-alan muodossa, jopa tehtävälistat pystytään lukemaan tästä. Seuraavaksi mä lisäisin sinne määriä ja tarkentaisin tehtävänimikkeistöä ja mä ottaisin myös urakoitsijat mukaan mahdollisimman nopeasti. Nyt katsotaan vielä lopuksi, mitä muita visuaaleja tämä tieto, mitä me on syötetty aikaisemmin, mahdollistaa. Ensimmäinen visuaali, jonka haluan näyttää kohteesta, on Gantt, eli janaviiva. Tämä näkymä syntyi äsken projektin syöttämisen sivutuotteena. Mikä tämän mahdollistaa, on tehtävänimikkeistö, eli esimerkiksi talo 80 nimikkeistö, käyttö siten, että yhdistän Mestamasterin tehtävät näihin nimikkeisiin. Nyt voi nähdä esimerkiksi, missä maalaustyö alkaa, missä maalaustyö loppuu. Ja sitten kun tahtituotanto alkaa ja Mestamasteriin aletaan seuraamaan tehtävien valmiutta, piirtyy seurantaviiva myös jokaisen janaviivaan tehtävänimikkeen kohtaa. Eli miten valmis maalaustyö on prosentteina vaikkapa seinäpinta-alasta. Viimeinen asia, jonka käsittelen ohjelmasta, on resurssointi. Haluan nähdä työryhmille karkeat työryhmäkoot ja miten työmäärä jakautuu eri projektin vaiheissa, koska meillä on se määrätieto siellä ja koska meillä on tehtävänimikkeiden takana menekkitieto, meillä on tieto, kuinka paljon mitäkin työtä on projektin eri vaiheissa. Muuttamalla nyt määriä ja sitten eri menekkitietoja tämä tieto päivittyy reaaliaikaisesti. Monimutkaiset kohteet mielletään usein liian työläiksi rakentaa tahtituotannolla. Ja mä alan itse olla vähän eri mieltä tästä asiasta. Tämä voi olla tehokasta ja nopeaa, kun on käytössä oikeat työkalut ja työprosessit. Ne kerää, jakaa ja välittää sen tiedon tehokkaasti läpi sen suunnittelun ja toteutuksen.